Hyvät katsojat, olemme löytäneet Scottsdalen aavikon keskeltä asutusalueen, jossa on myös vihreää. Muutakin kuin kaktuksia, ja ollaan myös löydetty suomalainen maalivahti. Mutta niin kuin kaikki luulitte, että se on Antti Ranta, niin eipä ollutkaan Antti Ranta, vaan olikin Tuukka Rask, mitä äi. Moro. Hyvä. Syömään menossa. Vähän jääkiekkoakin vissiin tullut tänne pelaamaan. Eikö niin? Joo, niin on meillä peli huomenna. Se on ihan totta kanssa. No, mutta onneksi mulla on vapaa päivä, niin voidaan käydä syömässä hyvät pihvit. Miten niin jos olisit huomenna pelivuorossa, niin olisiko illallinen eri mallinen, eli eri ruoka? No ei se välttämättä olisi. Aika lailla tässä nyt voi syödä mitä vaan, että sen verran kilometriä alla jo, että tietää mitä voi syödä ja kun pitää juomapuolen kunnossa vaan, niin kaikki on ihan ok. Nimenomaan, eli hillitsee juoman määrää. Näin se on. Kimmo Timonen joskus sanoi, että ei koskaan peliuran aikana vetänyt niin, että olisi niinku krapula pelipäivänä, mutta sanoi, että saattoi siinä 2-3 mennä. Jussi Jokinen taas sanoi, että ei niinku kauan aikana käytännössä juo ikinä ollenkaan. Niin minkälainen suhtautuminen sulla on tuohon niinku alkoholijuomien käyttöön pelikauden aikana? No aika lailla samoissa varmaan Kimeen kanssa, että ei sitten nyt törpötelty hirveästi. Mutta pari olutta dinnerin kanssa ja saunan päälle niin ihan sellaista perussettiä, että ei pitäisi sen kummempaa. Eli jätkät tietää sitä, että ollaanko oikeasti menossa? No ei se mitään, kävelään nyt hetki, koska just kun otit saunan puheeksi, niin muistellaan hetki sinne. Oliko meidän 3. kausi, kun kyseltiin sulta Peksille kyssäriä, ja sieltä löytyi tämmönen mahtava kysymys sulta, että kumpaa kiuasta suosittelis legendaarinen saunoja Pekka Rinne, niin oliko se niinku täysin tuulesta temmattu juttu vai miten tää niinku tuli tää? Mä kuitenkin Tampereella asunut puolet elämästäni melkein ja kummelia kattoneena, niin ajattelin sitten, että kysytäänpä tällainen legendaarinen kummelikysymys, että kumpi on parempi, sähkö- vai puulämmitteinen kiuas, ja siitä se sitten lähti, ja ilmeisesti siitä on muodostunut jonkinnäköinen legenda, niin hyvä näin, mutta kyllähän Pekka saunoa tykkää, kaikkihan me se tiedämme. Eli mitään väärä suunta niinkö? Eli vaihdamme suuntaa. Voisiko nyt, kun me ollaan tälläkin reissulla Pekkaa menossa morjestaan, niin löytyisikö uutta jotakin, koska mä haluaisin, että löytäisi joku uusi. Voisiko uutta jotain kysyä? Painetta, tästä tulee painetta, että se aina löytää joku hyvä. No ehkä jos noin hyvää pystyt kehittämään nyt. No ei noin hyvää pysty, mutta melkein vois kysyä, että meinaatko se pelata niinku ikuisesti, kun se just saa aina uuden diilin ja kaveri lähenee 40. Melkein niinku rupes itekin miettiä tässä jo, että kauan täytyy pelata. Että Niin, kieltämättä muuten itekin tuossa mietin, että te olette molemmat ollut tässä liigassa jo ihan saatana kauan, mutta totuus on kuitenkin se, että Pekka on sua 5 vuotta vanha. Niin, kyllä. Se taisi tulla varmaan 2-3 vuotta ennen mua taisi tulla NHL. Kyllä me pelattiin yksi peli, mitä yritettiin vastakkain pelata Farmissakin silloin. Ja sitten Pekka oli varmaan vuoden tai 2 ennen mua niin NHL. Jos Peksillä on vissiin vähän enemmän pelejä, mutta kuinka paljon? On sille varmasti enemmän. Mulla tulee 500 täyteen nyt varmaan ihan siis tässä parin viikon sisällä. Onko tavoite, kun otit tuossa puheeksi, että meinaako se pelata loputtomiin, niin että viittäisit Peksin pelimäärän? No sitä mä luulen, että se varmaan koittaa pelata niin paljon, että kukaan ei voi sitä saavuttaa, mutta sitten totta helvetissä mä nyt pelaan vaikka 50-seksi, että mä pääsen Peksin ohi peleissä. Jos sais lopettaa niinku omiin ehtoihin, että tässä niin paljon pelaajia lopettanut siihen, että joko potkitaan helvettiin liigasta tai jonkun loukkaantumisen takia, niin se on itsessään iso juttu, että vois lopettaa sillä lailla, kun itse haluaa. Te olette kuitenkin pärjännyt niin melkein joka vuosi tosi hyvin. Niin. Sekin on muuten niin todella kova, että jos pelannut koko uraa samassa jengissä, niin se on hienoa. Mutta se, että jos sä menisit johonkin toiseen joukkueeseen, niin uskotko, että te olette pärjännyt noin hyvin, niin pystyisit niinku jotenkin tuomaan niille vaikka nuorille jätkille jotain? Kyllähän sitä niinku totta kai voi apua antaa ja neuvoa antaa tälleen, mutta kyllä se niinku kulttuuri luodaan, se on pitkäjänteistä työtä, että se kulttuuri luodaan siihen organisaatioon. Meillä nyt on ollut niin hieno tilanne, että meidän joukkueessa meillä on ollut sama ydinryhmä tavallaan 7-8 äijää kasassa yli 10 vuotta ja sitä kautta luotu se kulttuuri, niin ei kukaan voi mennä uuteen joukkueeseen yksin luoda sitä kulttuuria. Kyllä se niin kuin sitä
ruohonjuuritasosta lähtee sitten, mutta niin se on. Pienestä se on sitten loppupeleissä kiinni, kun ruvetaan niitä ratkaisupelejä pelaa, että se on pomppu sinne, pomppu tänne ja se on sellaista, se on lätkiä. Kyllä. Paljon äijällä oli niin peruskoulun päästötodistuksen keskiarvo? 9,8. No ei, kun ei, mä sanoin, että se oli alle 8. Se oli varmaan joku 7-9. Mä oon sellainen, aina, niin nyt päästä. ei voi ikinä olla niinku, tiedätkö, ei voi olla niinku liian hyvä eikä liian huono. Aina pitää olla vähän siinä, tiedätkö, näkymättömällä zoneella. Joo, siis itellä oli toi armeijassa. Ei hyvä, ei huono, niin pääs hyvin siinä välissä. Niin, että et joudu 12 kuukauden missään. 6 kuukautta, mutta mulla on jatkossa mikä luisti, mikä ei. Matikasta mä en tykännyt ikinä. Historia oli silloin aina vähän sellaista niinku tylsää hommaa, äidinkieli, kaikki tällaiset. Kyllä niinku kielistä tykkäsin ja musiikista. Mä olin musiikkiluokalla koko ala-asteen ja yläasteen aika paljon musiikissa mukana ja urheiluun tietysti. Varmaan siinä ne kaikista mielenkiintoisimmat mulle. Hyvät naiset ja herrat, olemme löytäneet ravintolan tämmösen 2 tunnin kävelyn jälkeen. Tuukka siis paljasti tässä meille, että 1000 ottelua on tavoite pelata NHL:ssä. Hei, mutta katsojat ei varmaan tiedäkään tätä, että mulle sanottiin viime vuonna, että 500 peliä maalivahdille on sama kuin 1000 peliä pelaaja. Se on muuten ihan totta. Se on todella paljon. Muuten todellakin. Eli 1000 peliä tulee täyteen periaatteessa. No periaatteessa kyllä. Me mennään nyt syömään.